Suomen yrittäjäopiston ja Mikko Lääverin ja Syöagrin podcast aiheesta maatilan toimitusjohtaja. Kolme tärkeintä syytä yhtiöittää maatalous ovat verotus, verotus ja verotus. Ainakin Esson baarissa saamani tiedon mukaan. Kun maatalouselinkeinolla menee hyvin ja joskus vähän huonomminkin, niin nousee helposti puheenaiheeksi verotus ja sen välttely. Monenlaista asiantuntijaa löytyy puhumaan maatilan osakeyhtiömuodon eduista ja varsinkin siitä, että veronmaksu loppuu, kun osakeyhtiö alkaa. No eihän se niin ole, vaikka yhtiömuodon muutos avaakin monia mahdollisuuksia, mitä elinkeinoharjoittajana toimiva ei voi käyttää. Täysin vaivaton ei muutosprosessi eikä osakeyhtiönä toimiminenkaan ole, jo pelkästään sen vuoksi, että toimintaa alkaa säädellä yrityslainsäädäntö maatiloille räätälöityjen lakien ja määräysten sijasta. Voisikohan maatilan yhtiöittämistä ja sen syitä lähestyä muualta kuin verotuksen suunnalta? Maatilalla harjoitettavan yritystoiminnan tärkein voimavara on yrittäjä, ja samalla hän on suurin riskitekijä. Siksipä yhtiöittämisessäkin kaikki alkaa yrittäjästä. Mitä hän toiminnallaan tavoittelee ja mitä on saanut aikaan tähän asti? Voiko hän sitoutua kasvavaa yritystoimintaansa pitkällä aikavälillä? Jos maatilan toiminta on täydessä vauhdissa ja tuottaa tulosta, on yhtiöittäminen monesti harkinnan arvoinen. Varsinkin silloin, kun takana on voimakas investointivaihe ja velkaa on niskassa reilunlaisesti. Onhan osakeyhtiöllä perinteiseen elinkeinoharjoittajaan nähden parempi velankantokyky juuri sen mainitun verotuksen takia. Mikäli tilalla on alhainen velkaisuus ja nettovarallisuutta on kertynyt mukavasti, niin ei yhtiöittämisen kanssa tule kiire, vaan verojen kanssa pärjää perinteisinkin menetelmi. Yksi tärkeimpiä muutoksia maatilan osakeyhtiömuotoon siirtyessä tulisi tapahtua yrittäjän päässä. Kun aiemmin verotettava tulos on yritetty painaa keinolla millä hyvänsä mahdollisimman alas, voi osakeyhtiössä keskittyä täysillä tuloksen tekemiseen. Tähän velvoittaa jo osakeyhtiölakikin. Verotus kun ei nouse 20%, vaikka voittoa tulisi kuinka paljon. Tämä vapaus voi olla piristysruiske koko tilan tuotannolle ja tilan isäntä tai emäntä voi toimitusjohtajan ominaisuudessa tähdätä vapautuneesti kohti taloudellista menestystä. Siinä sivussa sitten oma henkilökohtainen talouskin on kunnossa, kun yhtiö tuottaa kassavirtaa nostettavaksi palkkoina ja myöhemmin osinkoina.